Aldekossa ehkä parasta oli se, että ne tuntui tosi realistisilta, sekä hinnat että aika-arviot että se kokonaisuus, niin se tuntui ammattimaiselta ja niin se oli. Että voin kyllä lämpimästi suositella. No, niin kuin kaikki, jotka rakentamista joskus suunnitelleet tietävät, niin nämä taloprojektit suorastaan imee rahaa. Aina tulee joku uusi kulu, aina tulee tommonen, mikä maksaakin yllättäen hirveän paljon enemmän kuin suunniteltiin. Niin siinä vaiheessa, kun me alettiin miettiä talonmaalausta, niin pakko myöntää, että kyllä me oltiin aika pitkään, että eiköhän me maalata itse. Että siinä on hyvä kohta säästää, että hei, kyllähän me niin kuin kaikki osaa maalata, tiedätkö, pensseli käteen ja maalia seinään, mutta sitten mä alettiin vähän katsomaan tarkemmin tuota hommaa, että kaksikerroksinen talo, se vaatii jonkinnäköisen nostimen, se vaatii työkaluja, jotta se olisi niin kuin turvallista ylipäätään se koko prosessi. Me onneksi päädyttiin siihen, että hyvänä aika, ei me nyt sitä itse voida maalata, että me päästään hengestä myös, me lähdetään yrittämään sitä ja tajuttiin, että kyllä se on semmoinen kohta, missä ei kannata säästää, vaan kannattaa nimenomaan palkata ammattilaiset hommat. Aldekon ammattilaiset Sonja ja Aino, muistaakseni, tulivat tänne maalaamaan. He ystävällisinä piti mut koko ajan tasalla, että he laittoi aina päivän päätteeksi kuvaa, että miten ollaan edistytty. Että nyt on pohjamaalit tossa ja mä olin jo pohjamaalin kohdalla, että ei vitsi, tää näyttää ihan uudelta talolta. Ja sitten ne laittoi toisen kerroksen maalia pintaan ja sehän näytti just tältä niin kuin se näyttää, eli kauniin valkoiselta ja puhtaalta ja valmiilta ja uudelta. Kuule, voit uskoa, kun mä eka kerran tulin tontille, mä kiersin tän talon monta kertaa ympäri ja yritin löytää jotain, että olisiko jotain epätasaisuuksia tai jotain tahroja jossain, mutta en mä niitä löytänyt. Hyvän näköistä jälkeä niin kuin pitää ollakin. Ja noin nopeasti. Mä en käsitä, miten se tehtiin noin nopeasti. Parissa päivässä koko homma.